Ville TV-tähtenä. No niin, Rekku. Ajahan se haavii. Sisälle vain. Yksi sammakko vielä ja sitten on lähettävä. Katso tätä. Pahus se pääs karkuun. Se taisikin olla puoliksi kenguru. Nämä riittäkö? Lähetään kotiin. Hyvä idea. Varpaani ovatkin jo ihan ryppyiset tästä liotuksesta. Ville, minkä takia kaikki tuijottavat meitä? He ovat varmaan kateellisia kaikista näistä sammakoista. Katso, Lauri, tuo on kyllä rähjäisin näkemäni tenava. Joo, hän sopisi kyllä mainiosti kylpypaahtomainokseesi. Hetkinen, sehän on Henryn poika. Hei, Ville, haluaisitko esiintyä televisiossa? Ai hei, herra Suvanto. Kuulostaa hyvältä. Mutta olemme juuri matkalla kotiin syömään pähkinävoileipiä ja limua. Jos teet tämän mainoksen, saat minulta tonneittain maapähkinävoileipiä ja litroittain limua. Sovittu. Tule. Sain Henryn puhelimeen. Hyvä juttu. Henri! Mikko Suvanto täällä. Jos sopii, niin tekisimme pojastasi tähden. Mainiota, tavataan studiolla. Tsau! Näin sitä tehdään sopimuksia. Näin sitä tehdään sopimuksia, vai mitä? Jippii! Voi joku, Jussi. Oikea TV-studio. Herra Suvanto, voidaanko me kerätä muutama nimikirjoitus? Hei nyt! Pysytte vain lähelläni ettekä koske mihinkään. Seuraava askel onkin fasaanin liekitys. Katso, Ville, tuo nainen kokkaa vaariaan. Anteeksi, hyvä rouva, mutta olisikohan teillä aikaa tekaista pari pähkinävoileipää? Poikki, poikki, poikki! Rouva hyvä, teidän kananne kärventyy. Oi. Ja teidät höyhennetään, ellette pysy missä käsketään. Tehän lupasitte, että saamme ruokaa ja meillä on kiljuva nälkä. Ensin tehdään mainos, sitten vasta syödään. No niin, Ville, hyppäähän ammeeseen. Hyppään ammeeseen. Sehän on täynnä vettä. Totta kai, mehän kuvaamme kylpyvaahtomainosta. No, alahan mennään. Minähän en tuonne hyppää, vaikka saisin koko maailman limut. En minäkään. Älkää nyt, sehän on kivaa. Kylpyvaahtomainos ensimmäinen otos. No Ville, sinne vain. Älä painosta. Minun täytyy valmistautua. Kuulehan nyt, lellivauva. Sinä viivästytät koko hommaa. Wow. No niin, tämä mainos on saatava purkkiin. Minne se Sotta-Pekka meni? Häh? Taisi pulahtaa ammeeseen. Siinä tapauksessa kamera käyntiin. Ville, minä nappasin sen. Kuulittehan, mitä pomo sanoi. Kamerat käyntiin. Tule, Jussi. Se pääsee karkuun. Voi ei, ja se oli vaikein pyydystää. Katso Rekun menoa. Ei. Ui. Tule jo. Se livahtaa tiehensä. Oi, kun he suuntavat kohti päähuonetta. No niin, ansassa on. Minä pyydystän sen. Kukas täällä tilasi tällaisia maapähkinäleipiä?
Sapuskamme on saapunut. Jipii! Hei, meidän voileivät on joutumassa väärin suihin. Oho, laitteet simahtivat. Mutta ainakin saimme sammakon kiinni. Ville, oletko sinä täällä? Oh! Äiti, olen kotona. Mutta Ville, katso kuinka likainen sinä olet. Sehän on vaan puhdasta suomutaa. Mutta Jussi ja Rekkuhan ovat kiiltävän puhtaita. Joo, me selvisimme puhtoisina. Nyt tulet heti sisälle ja kylpyyn. Äiti, sehän on jo 5. melkein saamani kylpy tänään. Loch Nessin hirviöjahdissa. Loch Ness. Skotlannin kenties koko maailman syvin, tummin ja salaperäisin järvi. Jo vuosisatojen ajan on liikkunut tarinoita, että järvessä asustelee suurisarvinen peloittava hirviö. Oi, anteeksi. Joo. Kas noin. Ja tässä on toinenkin. Nämä vuosien saatossa otetut kuvat todistavat, että jonkin näköinen otus järvessä kyllä asustaa. Jokin tuntematon jättiläinen. Wow, oikea vesipeto. Voipi olla poikaseni, ja me aiomme saada sen kiikkiin. Rekku, sehän on pelkkä kuva. Hyvä on. Tullaan. No, jos siellä nyt olisikin jotakin, se löytyy kyllä tämän avulla. Yhtiön viimeisin liikkeen paljastin, joka havaitsee minkä tahansa suuren olion. Kuinka se toimii, Henri? Näin. Hei, sähän löysit hirviön, isä. Henri, oletko varma, että Villen on turvallista tulla mukaan? Entä jos sellainen hirviö onkin olemassa? Älä sure, kultaseni. Minä pidän Villeä silmällä. Hirviön ei tarvitse pelätä. Valmiina lähtöä, Henri. Pehmolutsikseen, isä. Se on lähtöä nyt. Oh. Oi veli, oikea merihirviö. Mahtoisikohan se edes takan reunukselle? Käykö tuuri, Henri? Ei vielä. Hei, hetkinen. Nyt taitaa näkyä jotain. Taisi vain olla häiriö paljastamassa. Rekku, eiks olisikin nastaa, jos Loch Nessissä olisikin oikea hirviö? Ethän sinä nyt yhtä merihirviötä pelkää. Mikä hätänä, Rekku? Isä! Täällä näin! Isä! Taitaa riittää tälle päivälle. Poikane onnistui aiheuttamaan oikosulun. Ville, katso nyt mitä limusi sai aikaan. Isä, minä näin sen hirviön! Villen, nyt sinä istut kiltisti kunnes saavumme rantaan. Eikä mitään pulinoita. Voi joku Rekku, oikea hirviö. Toivottavasti me nähdään se uudestaan, vai mitä? Nyt nukkumaan, pikkumies. Äiti, eikö olisikin upea, jos meillä olisi lemmikkihirviö? Enpä usko, että se olisi kovin onnellinen. Useimmat niistä viihtyvät juuri siellä, missä ovat. Joten Loch Nessin hirviö viihtyy täällä Skotlannissa. Aivan varmasti. Ja nyt pää tyynyyn, eikä enää sanakaan hirviöistä.
Kuinka kukaan voi nukkua tällaisessa jännittävässä linnassa? Tule, Rekku. Mennään kunnon tutkimusretkelle. Vai haluatko kaikkien heräävän? Tämä miekka olisi upea matkamuisto. Ahaa, salakäytävä. Jukrat, tässä linnassa on kaikkea. Katsotaan, minne se johtaa. Vau! Täällähän on uima-allaskin. Miten olisi pikku pulahdusrekku? Sehän on jäätävää. Voihan Eemeli! Älä pelästy, pikku Nessi. Ei Rekku sinua pure. Etä, Rekku. Tule tänne, vanha kaveri. Älä hätäili, Nessi. En kerro kenellekään salaisuudestasi. Mutta huomenna et voi mennä järvelle. Sinulta jotain pyydystä, joten on parasta, että pysyttelet täällä. Ehkä se ymmärtääkin vain tämän seudun murretta. Sie et voi mennä järvelle huomenna. Siu täytyy pysyä vuo täällä. Hyvää yötä, Nessi. Tarkoitin, hyve yötä, sie hirviviä hirviö. Ville, sinä et voi tulla mukaan tänään. Aallot ovat liian suuria. Mutta isi, jonkun on pidettävä Nessistä huolta. En halua sen joutuva kiikkiin. Jos sellaista otusta nyt on olemassakaan. Alkaa sataa. Mennään takaisin linnaan. Tämä ilma ei hyvää lupaa. Ei todellakaan. Pitäisiköhän kääntyä takaisin? Mitä te sanotte, professori Seppälä? Olen samaa mieltä. Minä käynnistän moottoriin. Näyttää siltä, että me säästy vaivoitta. Moottorihuone on veneen vallassa. Tätä sinä kutsut vain vaivaksi. Minä radioin apua. Kylläpä järvi näyttää hurjalta. Kai isä pärjää. Pärjäähän hän, Ville. Heillähän on iso vankka alus. Ja professori Tuunanen on hyvin kokenut merenkävijä. Toivon. Mayday, mayday! Henry Vallaton tutkimusalus Hankikselta, me vajoamme! Vajoamme? Olen pahoillani, hyvä rouva, mutta me selviäisi siellä 5 minuuttia kauempaa. Tuo on melkoinen myrsky. Mutta pakkohan heitä on auttaa. Minä tiedän, kuka voi auttaa. Rekku, pysy täällä ja huolehdi äidistä. Ville, minne sinä menet? Nessi, missä sä olet? Nessi, olenpa iloinen nähdessäni sinut. Isäni alus on merihädässä. Meidän on autettava häntä. Kiltti tyttö. Tiesin, että auttaisit. Mä en näe heitä missään. Mä en näe heitä yhtään missään. Isä, missä sä olet? Tuolla he ovat, Nessi. Mene aluksen alle, Nessi. Ja nostasi selkäsi päälle. Älä huoli, isä. Minä pelastan teidät. Kuulitteko tuota? Kuulosti aivan Villeltä. Tällaiset myrskyt voivat tehdä hiukan höpörröksi, Henry. Tiedäthän, että tuo olisi mahdotonta. Mitä ihmettä on meneillään? Ei aavistustakaan, mutta se vaikuttaa paremmalta kuin mitä oli meneillään. Juuri noin, Nessi. Viedään heidät kotiin. Kiitti
Kiitti, Nessi. En olisi selvinnyt ilman sinua. Henry, olet kunnossa. Taivaan kiitos. En vieläkään tajua, mitä tapahtui. Yhtenä hetkenä me olemme uppoamassa ja seuraavaksi olemmekin onnellisesti satamassa. Isä! Isä! Oletko kunnossa? Nyt olen poikaseni, mutta tiedätkö, kun kaikki näytti jo menetetyltä, voisi vaikka vannoa, että kuulin äänesi. Ja sitten selvisittekin. Mitä vaan? No että se siitä. Loch Nessin hirviön pyydystämisestä. No tuskinpä sellaista on olemassakaan. Tulkaahan kaikki, on aika lähteä junalle. Ihan kohta, äiti. Nessi! Nessi! Kuinka liikuttavaa. Ville juttelee merihirviölle. Hänet tuntien ei olisi ihme, vaikka hirviö vastaisi. Sammakkomainen päivä. Mutta Ville, en saata uskoa, että siivoat huonettasi. Enhän siivoa. Etsin Viljiä. Se on kadonnut. Ehkä se karkasi tuolta. Sammakotkin kaipaavat raikasta ilmaa. Oi ei. Ulkoa sitä on mahdoton löytää. Huhu! Villi! Missä sä olet? Ville, mitä sinä puhuat? Jussi, olet sä nähnyt Viljiä? Se on ollut kadoksissa koko päivä. En. Ehkä sille tuli koti-ikävä ja se karkasi. Koti-ikävä. Suolle. Mitä tietysti. Tiedän tarkalleen, mistä sen löytää. Mon petit pompepou. Pian nytkin herkullinen alkupäällä ruokalistallani. Liitypä vihreiden tovereittesi joukkoon. Mikäs tämä on? Taas yksi kurmenamu. Allah, vielä minä sinut saan. Mitä te teitte, herra? Uitte? Sattuupa nyt niin, että keräilen sammakoita. Mekin etsimme sammakoita. Varsinkin erästä nimeltä Billy. Tunnistatte sen kyllä. Se on erittäin söpö. Sammakotko söpöjä? Herkullisia kyllä, mutta ei söpöjä. Billy! Tunnen sen kurnutuksen. Billy, siinähän sinä olet. Voi kun ihana saada sinut takaisin. Tämä hyppiväni joutui nyt arestiin. Hei, miksi te ton teitte? Miksikö? No, vie sen kotiin illalliselle. Pikku ressukka näyttää nälkäiseltä. Joo, Ville, se näyttää kyllä hiukan vihreältä. No, hyvä on, kunhan vain kohtelette sitä hyvin. Minä, keittiömestari Pierre, lupaan, että hoidan sammakkoni niin, että se on hyvin täynnä herkkua. Joku, Ville, olipa siinä tosi kiva mies. Pois tieltä, Ville, olen tulossa! Siitä vaan, kuka sinut pysäyttäisi? En halua limaisen sammakkosi pääsevän lähellekään Mollia. Hän saattaisi saada syyllä tartunnan. Älä huoli, tytti. Vili on juuri tällä hetkellä nauttimassa hienosta illallista. Aivan, niin monta kärpästä kuin se jaksaa napata. Kärpäsiä! Jääk! Inhottavaa! Uskokaa tämän jälkeen, mutta Ranskassa sammakonreidet ovat gastronominen herkku. Castro. Koominen? Gastronominen! Se tarkoittaa, että ihmiset syövät niitä. Tuon sinä kyllä keksit itse. Ellet usko, niin mene kysymään tuon uuden ranskalaisravintolan keittiömestarilta Pieriltä. Pieriltä? Kärsivällisesti nyt pikku suoloikijat. Herkulliset pikkukoipeene tekevät minusta vielä kuuluisan. Hän todella aikoo keittää sammakot. Kerrankin tämä meidän tytti oli oikeassa. Minut tullaan tuntemaan kaikkialla maailmassa sammakorisi herkuistani ala Pierre. Niinhän sinä luulet, typerys. Bonjour, monsieur.
Tervetuloa Pierreen ravintolaan. Montako teitä on tulossa? 1. 2. Kaikuko se oli? Se oli vain vatsani. Olen niin nälkäinen. Erinomaista, olette tulleet juuri oikeaan paikkaan. Ennen kuin syön, tarkastan aina keittiön. Vakuutan, että minun keittiöni on moitteeton. Emme halua kokata, vaan kurkistaa sinne. Kuka puhuu? Ai, Ville, lopeta! Vatsani se vaan elämöi. Vai niin, seuratkaahan sitten minua. Voilà! Tässä on keittiöni. Se? Tämä kattilahan on likainen. Likainen? Se on aivan kökköinen. Mutta monsieur, sehän on erinomaista sammakonreisikastekettani. Olipa huono tekosyy. Pelkääpä, ette te selvinneet minun tarkastuksestani. Häivytään. Parempi onni ensi kerralla, Pierre. Sacre bleu! Sammakkoni on viety! Iso vaihde päälle. Paras seis, tuo se kori heti takaisin! Mitä? Oi, kamala! Just sinne, kaverit. Kaikki mukaan ilmaiselle paluumatkalle suolle. No niin, sinä taisi olla kaikki. Kaikki paitsi 1. Billy! Kas noin kiltti poika, sinne vaan. Vili taitaa tykätä asustella taskussasi. Ja miksikä se ei? Kaikki se lika muistuttaa sitä kotisuostaa.